Moi, mä oon Joni Tapio SP Kodista ja tervetuloa Kaarinan Silvolaan, joka on aivan Turun ja Kaarinan rajalla. Osoite on Silvolalaakso 1. Täällä on vuonna 2014 valmistunut taloyhtiö, jossa on 8 asuntoa ja täältä tulee nyt myyntiin 104 huoneisto. Siihen kuuluu myöskin 2 autokatospaikkaa ja toisen paikkaa on mahdollista saada myöskin sähköauton latausasema jo valmiiksi. Mennään katsomaan, miltä näyttää. Tämän asunnon kaikki asuintilat on käytännöllisesti yhdessä tasossa. Keittiö, ruokailutila ja olohuone muodostaa yhden avaran kokonaisuuden. Normaali korkeampi huonekorkeus sekä valtavat ikkunat korostaa sitä avaruutta. Tässä asunnossa on parhaillaan 2 makuuhuonetta, mutta olohuoneesta on mahdollista erottaa vielä 3. makuuhuone, eli sopii aika moneen eri tarpeeseen. Tämä asunto sijoittuu tänne taloyhtiön ihan toiseen laitaan ja rajoittuu vielä takapihaltaan kaupungin puistoalueeseen, eli sijainti on tosi rauhallinen. Isolla terassilla voi täysin rauhassa grillailla ja viettää lämmintä kesäpäivää. Silvola asuinalueena ehdottomasti tutustumisen arvoinen. Tämän kokoisia yksitasoisia rivitaloasuntoja on aika vähän tarjolla, joten ota yhteyttä, tullaan katsoa paikan päälle.